Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Ihan kohta me saadaan ilmoille FIFA 22 materiaalia ja jos te odotatte sitä, niin come on! Kanavatilaukseen, jos ette sitä ole vielä tehneet ja muistakaa ihmeessä tykätä videosta. Parhaimmassa mahdollisessa tapauksessa huomenna saattaa jo tulla ensimmäinen FIFA 2 video. FIFA 22, anteeksi FIFA 2. Mutta toivotaan parasta. Joka tapauksessa tänään meillä on... No, me jatketaan ihan suoranaisesti sitä teemaa, mitä lauantaina, mutta vähän silleen, että me puhutaan tänään. Meillä on muutama uutinen Ronaldosta, sit meillä on uutisia Messistä, on myös muista aiheista, Barsasta, Juventuksesta, hei come on, vaikka mistä. Joten nyt kannattaa ihmeessä pysyä kanavalla. Eli ihan ekana mä haluun antaa pitkästä aikaa vähän hyviä uutisia, eli Barsasta. Tällä hetkellä ollaan aikamoissa kriisissä. Tästä kriisistä me ollaan puhuttu tyyliin jokaisessa futisuutisvideossa, että mun ei varsinaisesti ehkä tarvii kierrättää taas näitä samoja juttuja, että joo, kriisissä ollaan, huonosti menee, bla bla bla. Kyllä me kaikki se tiedetään. Mä en tiedä, mikä toi ääni oli. Mutta mä niinku nielisin samalla. Mutta nyt on vähän semmoista pientä sokeria maustetta, pientä makeeta tänne pelkän suolan väliin. Eli puhutaan vähän Ansu Fatista, Barsan tulevaisuudesta. Ansu Fati on siis 18-vuotias, täyttää tuossa lokakuussa 19 vuotta. Ja on tässä ollut kuukauden päivät, kohta vuoden sivussa pelikentiltä. Ja syynä on se, että sai tosiaan vakavan loukkaantumisen polveensa ja on käynyt monissa operaatioissa. Mutta nyt näyttää siltä, että lähiviikkoina Ansu Fati tulee palaamaan pelikentille. Ja tätä Ansu Fatin paluuta mä odotan kyllä kuin kuuta nousevaa. Ansu Fati on nyt siis tällä hetkellä Barcelonan uusi 10 pelinumerolla pelaava pelaaja. Eli tosiaan 10 numerolla, mä en tiedä miksi mä tein tässä niin ison numeron. Ja vähän niin kuin edustaa Barsan tulevaisuutta kaikin puolin. Tää on aika tämmönen niin kuin messimäinen tarina muutenkin. Toki mitään loukkaantumista Messillä ei ollut, mutta se, että tavallaan saa nuorena poikana numeron 10 ja sit siitä lähtee rakentamaan sitä tulevaisuutta. Se, että minkä takia me nyt puhutaan Ansu Fatista on se, että nyt näyttää hyvin varmalta se, että Ansu Fatille saadaan aika muhkea jatkosopimus. Eli tällä hetkellä Ansu Fatilla on jatkosopimuksessa semmosia niin kutsuttuja pykäliä, minkä myötä Barsa saa pidettyä tämän espanjalaisen ainakin vuoteen 2022 saakka, olisiko näin ollut. Mutta nyt näyttää hyvin todennäköiseltä, että näiden pykälien tavallaan toteutuessa tavallaan tulee optio parista lisävuodesta, mikä tarkoittaa sitä, että Ansu Fati tulisi pelaamaan Barsassa vielä ainakin 2 vuotta. Ja nyt Barsa koittaa tehdä kokonaan uuden sopimuksen Fatin kanssa, mikä todennäköisesti lisäisi vähän Fatin palkkaa, koska tavallaan se olisi ihan sen arvosta. Ja nyt sitten myöskin tavallaan lisäisi näitä vuosia, joita Fati Barsassa viettäisi. Eli jos Fati tavallaan täysillä täysillä tavallaan kiinnittää itsensä Barsaan, hänestä todennäköisesti vielä tässä vuosien edetessä tulee Barsan suurin mainoskasvo, ja se olisi kyllä hienoa ehdottomasti. Mutta siis hyviä uutisia. Todennäköistä on, että Barsan jatkosopimustarjous onnistuu, ja näin ollen Fati tulee pysymään Barsassa pitkään. Se oli se mun pointti tällä uutisella. Sitten hypätään vähän Juventuksen maailmaan, eli mitä ihmettä Juventuksessa oikein tapahtuu? Selvähän on se, että Juventuksen kirkkain tähti Cristiano Ronaldo lähti tuossa elokuussa Manchester Unitediin. Mutta eihän se nyt sitä tarkoita, etteikö siellä enää olisi mitään tähtipelaajia. Edelleen siellä on Paulo Dybalaa, Morataa, kivenkova puolustus, mutta kaikesta huolimatta, tällä hetkellä Juventuksella menee kyllä äärimmäisen huonosti Serie A:ssa. Eli 4 ottelun jälkeen Juventuksella on kasassa 2 pistettä. 0 voittoa, 2 tasapeliä, 2 tappiota.
Anteeksi, mitä? Juventus on siis kolmanneksi viimeisenä tällä hetkellä Serie A:ssa. Ja se on sinänsä aika jännä juttu, että vastikään tässä Juventus voitti 9 Serie A:ta putkeen. Miettikää, 9 Serie A-mestaruutta. Se on aivan käsittämättömän hullu saavutus. Siis ihan mielipuolista, voisiko näin sanoa. 9 mestaruutta. Ihan siis tajunnan räjäyttävää jopa. No nyt sitten viime kaudella Inter Milan tuli ja vei tämän tittelin pitkästä aikaa, ja näinpä sitten Juve ei ihan saanut sitä legendaarista 10 Serie A-voittoa putkeen. Se olisi ollut aikamoista, mutta nyt sitten ehdottomasti halusi yhden välivuoden jälkeen ainakin tämän kauden Serie A:ssa sitten taas näyttää kukaan se kunkku. Mutta tällä hetkellä 4 peliä, 2 pistettä. Ei ole mitenkään kauhean hyvin kyllä lähtenyt Juventuksella käyntiin. No sitten, mites näillä Milanon joukkueilla, eli AC Milanilla ja Inter Milanilla? No voidaan sanoa, että homma on lähtenyt huomattavasti paremmin. Eli siis AC Milanilla on 4 otteluun 3 voittoa, 1 tasapeli, samoin Inter Milanilla tai Internationalilla, miten sen haluaakaan sanoa. Inter on siis ykkösenä, maaliero on vähän korkeampi kuin AC Milanilla. Milan on kakkosena, kolmantena meillä löytyy Jose Mourinhon AS Roma, joka on myös pelannut hyvin, ja neljäntenä Napoli, joka on myös pelannut hyvin. Eli tämän kauden Serie A:sta voi tulla äärimmäisen mielenkiintoinen, ja mulle ehkä se tärkein juttu vaan on se, että Juventus ei voita, koska se on tylsää. AC Milan, kun voittaisi, se olisi jotenkin siistiä. Myös voisi olla ihan siistiä nähdä Jose Mourinho voittamassa Serie A pitkästä aikaa. Sen takia sanon pitkästä aikaa, koska hän aikoinaan valmensi Inter Milania. Sitten, puhutaan pieni uutinen Rollesta. Niin kuin mä tuossa äsken vähän kertailin, Rolle siirtyi siis elokuussa Manchester Unitedin riveihin. Mutta niin kuin varmasti arvata saattaa, mä en tiedä, mun Audacity lagailee tällä hetkellä ihan järjettömästi. Joten jos tässä välillä tämän videon aikana kuuluu vähän huonompaa ääntä, niin se johtuu siitä, että Audacity on taas ihan... En mä tiedä, mitä sillä tapahtuu. No, joka tapauksessa Ronaldolla varmasti olisi ollut myös muitakin ottajia Euroopan suuren huippumarkkinoilla, miten haluakaan sanoa. Yksi selvimmistä kohteista oli Manchester City, ja jopa suurimmat fanaatikot oli jo niinku julkistaneet tämän varmaksi, että Rolle siirtyy Manchester Cityin. En ainakaan puhu itsestäni, mut niin. Se näytti tosi varmalta, mutta lopulta tätä siirtoa ei tapahtunut. Myös PSG oli siinä Rollen kintereillä. Toki Messi siirtyi PSG:hen, niin se olisi ollut ehkä vähän liikaa, että saman siirtoikkunan aikana myös Ronaldo olisi siirtynyt PSG:hen. Mä olisin toki halunnut nähdä Rolle ja Messin pelaavan samassa joukkueessa, se olisi ollut siistiä. Ja myös paluuta Real Madridiin, siitä puhuttiin paljon, etenkin, koska Ronaldo nimenomaan halusi takaisin tavallaan Madridin kaupunkiin. Hän halusi asua jälleen Espanjassa, Madridissa, Espanjan pääkaupungissa, mutta tätä siirtoa Real Madridiin ei koskaan toteutunut. Mutta on yksi seura, mitä ei välttämättä ihan ekana ajattelisi, mikä oli myös listoilla. Se ei ole Real Madrid, vaan se on Atletico Madrid. Kyllä, tämä seura tässä harkitsi Ronaldon hankkimista. Se, että olisiko Ronaldo ikinä siirtynyt tavallaan todella pahaan kilpailijaan, koska Rolle on kuitenkin omalla tavalla aina tulee olemaan Real Madridin mies, oli sitten tilanne mikä hyvänsä, niin monta vuotta kuitenkin ja niin monta mestaruutta Rollella tuli siellä voitettua, niin olisi ollut jotenkin tosi absurdia nähdä Rolle toisen madridilaisjoukkueen paidassa. No tätä siirtoa ei tietenkään sitten koskaan tapahtunut, se olisi ollut jotenkin, se olisi ollut vaan liikaa ehkä jalkapallolle. Mä en tiedä, miten Rolle-fanit olisi sitä, tai Real-fanit olisi sitä sulattanut. Ei välttämättä mitenkään. Mutta totta kai täytyy muistaa, että Madrid olisi ollut kaupunkina tuttu Rollelle. Rolle tykkäsi Madridista, joten näin ollen ei tämä olisi ollut mitenkään ihan mahdoton siirto. Mutta kuitenkin tätä ei koskaan tapahtunut, joten that's it. Mennään seuraavaan ja viimeiseen ja samalla päivän pääuutiseen. No niin. Nyt me ollaan nähty 3 peliä Messiltä PSG:n paidassa. Toki eka oli semmonen peli, missä hän tuli vaihdosta kentälle. Se oli semmoista lämmittelyä ja vähän syöttöjä, vähän tommosta, ei mitään niinku sen kummosempaa.
No, sit me nähtiin Messin pelaamassa koko täyden ottelun viime viikolla Mestarien liigassa Club Bruggen vieraana. Se, niin, miten mä sanoisin, se ei ollut mikään häppöinen ottelu. Messi sai yhden ylärimaan, vapautti kerran Mbappen. Se oli PSG:ltä kaiken kaikkiaan tosi huono ottelu. Club Brugge oli todella hyvä ja olisi ehkä jopa ansainnut voiton tästä ottelusta. Ei merkintöjä Messille paitsi yksi keltainen kortti. Et vielä pieni semmonen miinus suolamauste tähän. No sitten, nyt me nähtiin viikonloppuna sunnuntaina Messin Ranskan liiga debyytti tavallaan kotiottelussa ja samalla myös avauksessa. Eli PSG kohtasi Lyonin kotikentällään ja Messi, Mbappe ja Neymar, eli tämä kauhukolmikko oli kokonaisuudessaan avauksessa. No varmasti moni ajattelee, että okei, nyt lähtee. Kotiyleisö PSG:lle. Kolmikko on täydessä virrassa. Tästä se lähtee. No, PSG toki lopulta haki 2-1 voiton, mutta ei missään nimessä ollut mikään mutkaton ottelu. Messi jälleen sai kyllä yhden äärimmäisen hyvän vedon. Se oli vaparista, aivan huikea vapari, ihan siihen ristikulmaan, mutta se osuu niin kuin, siis ihan puhtaasti tolpan ja ylärimaan siihen niin kuin, liitoskohtaan, eli ristikulmaan. Tosi hyvä vapari. Lyonin maalivahti ei olisi voinut yhtään mitään tälle. Jos se olisi mennyt ihan pari senttiä tavallaan niin kuin tonne päin, niin se olisi aivan varmasti mennyt joko suoraan maaliin tai tolpasta tai ylärimasta kimmonnut maaliin. Se oli kyllä, pakko sanoa, että vähän tämmöistä huonoa tuuria myös tässä on nyt ollut mukana. En halua selitellä missään nimessä. Messi on mun lempipelaaja, niin en tässä rupea selittelemään. Rolleen alkukausi Manussa on ollut 1000 kertaa parempi. 3 otteluun 4 maalia, aivan huikeeta. Messillä 3 otteluun 1 keltainen. Ei maalia, ei maalisyöttöä. Kaiken kruunas vielä se, että Mauricio Pochettino otti Messin 7.60 minuutilla, olipa mitä, 76 minuuttia pelattu Messi vaihtoon. Ja Messi oli pettynyt. Messi oli tyytymätön, Messi oli raivoissaan, ei läpyä Pochettinolle, vaan Messistä näki, kuinka se niinku, nyt niinku ei oo kivaa. Ja se, että oliko tää Pochettinolta järkevä veto, näin aikaisessa vaiheessa, kun Messi ei ole vielä millään tasolla päässyt kokonaan tavallaan murtautumaan PSG:n pelisysteemiin, Messi ei vielä ole tottunut tähän koko hommaan, miten asiat PSG:ssä toimii. Messi on pelannut parikymmentä vuotta Barsassa, nyt yhtäkkiä shokki siirtyi toiseen maahan, toiseen seuraan, Messin toinen ammattilaisseura jalkapallossa, niin varmasti siinä vaiheessa, jos kolmannessa ottelussa valmentaja luovuttaa, ottaa Messin vaihtoon, niin siinä ei välttämättä jää semmoinen kauhean hyvä maku Messille suuhun. En tullut tänne puolustelemaan Messiä siinä mielessä, että voin ihan vakavasti sanoa, että Messi olisi voinut pelata paljon paremminkin. Totta kai. Mutta se, kuinka vaikeeta se on vaan niinku yhtäkkiä muuttaa kaikkia tapojaan, kun sä oot elänyt kirjaimellisesti parikymmentä vuotta yhdessä seurassa, ja tavallaan ollut se kuningas. Mutta nyt niin kuin me huomattiin, PSG sai rangaistuspotkun. Ei ollut Messi, joka veti, vaan se oli Neymar. Enkä sano edelleenkään, että olisi väärä ratkaisu. Ei missään nimessä. Mä itse asiassa näen ja koen, että Neymar on parempi rankkareissa kuin Messi. Mutta se, miten tavallaan kuitenkin iso pelaaja Messi on. Mutta nyt, kun siinä vierellä on myös ihan niin jopa liikaa isoja pelaajia. On Neymar ja Mbappe, sit meillä kohta tulee vielä Ramosit sun muut. Niin kysymys kuuluukin, että onko PSG:ssä jo liikaa tähtiä? Onko siellä jo liikaa egoja? Onko se ihan liikaa se joukkue? Voi olla, että on. Voi olla, että se ei ole oikea paikka Messille. Voi olla, että se ei ole oikea paikka kenellekään näille kesähankinnoista. Donnarumma ei ole ollut mitenkään tyytyväinen roolinsa, toki eilen se oli avauksessa, ja paljon ollaan puhuttu, kuinka PSG:n joukkueen sisällä on ollut kärhämää, on ollut vaikka mitä, koska siellä on niin isoja pelaajia tällä hetkellä. Siinä vaiheessa, kun kemiat ei kohtaa isoilla pelaajilla,
vaikka ne olisi kuinka hyviä, niin siinä vaiheessa ei hyvä heilu. Totta kai nyt on liian aikaista arvioida Messin kautta PSG:ssä, mutta tällä hetkellä voidaan ehkä puhua pienoisesta flopista. Mutta niin kuin sanottu, aika näyttää. Voi olla, että ensi kesänä Messi lähteekin pois PSG:stä. Eihän sitä koskaan tiedä. Mikä vaan on jalkapallossa mahdollista, sen mä oon oppinut tämän mun 20 elinikävuoden aikana. Mitä mieltä näistä uutisista? Mitä mieltä, onko Messi floppi? Tällä hetkellä on ollut, mutta niin kuin sanottu, en tiedä miten. No joo, mä en halua lähestyttää tätä samaa. Kommentoikaa, muistakaa tykätä, muistakaa tilata. Muistakaa mennä tsekkaa VSP-filmit-kanavalta Rappiolla-traileri. Se tuli viime lauantaina. Mä linkkaan sen tonne kuvaukseen. Mä voin linkata myös sen kommentteihin. Joten käykää sitten tsekkaamassa. Mahtavaa päivää kaikille. Nyt se on mun puolesta. Moi!